joku koputtaa oveen ja mä että ei nyt, älkää tulkutukaan myöhemmin. Ei kun pitää avaa ovi nyt. Sä oot siellä sisällä. Mikä vittu, niin onkin sisällä. Sitten silleen vaan. Mikä? Joo, dopingista, et moro. Voinko mä käydä tossa vessassa vähän puhistautua? Ei voi käydä, että mä nyt kun sä oot allekirjoittanut ton paperin, niin meidän pitää seurata sua koko ajan, että se käy virittää mitään härpähtimiä. Oi, onko mulla sitä kortsu tässä? No nythän sä voit sanoa, kun sun ura on päättynyt, että tunnustaa, että käytitkö vai etkö käyttänyt? Kortsua vai?